etsi itsellesi joku toinen. Kaksoisleikkimatkan haasteita. Viime aikoina olen kertonut todella paljon liekkimatkan loppuvaiheilta ja sen ajan haasteista, ja tällä kertaa mä ajattelin kertoa teemasta, mikä yleensä tapahtuu paremminkin jo liekkimatkan alku- tai keskivaiheilla. Mikä tämän lauseen tarkoitus ja mikä sen takana oikeastaan on? Liekki siis on sanonut sulle, että etsi itsellesi joku toinen kumppani. Tai ehkä jotain vastaavaa. Ja tämä lause liekin suusta kuultuna saa tietysti sut sillä hetkellä kyseenalaistamaan kaiken teidän välillänne. Ja joskus hän saattaa jopa vielä lisätä siihen, että hän olisi jopa iloinen, jos tapaisit jonkun toisen, joka kävisi sinulle paremmin kuin hän. Tai että hän ei ole sun arvonen, olisit onnellisempi jonkun toisen kanssa. Ja osa liekeistä saattaa jopa ehdottaa jotain tiettyä ihmistä sulle uudeksi kumppaniksi. Tämä ei satuta sua ainoastaan sillä hetkellä, kun se tapahtuu, vaan myös myöhemmin, kun sä sitä ajattelet. Mietit, että kuinka joku ihminen, joka tietää sun syvät tunteet häntä kohtaan, miten hän voi tulla ideaan, että sä haluaisit jonkun toisen kumppanin rinnallesi? Ja varsinkin tilanteessa, jossa liekki on itsekin jo kertonut tunteistaan sua kohtaan, niin silloin susta tuntuu, että et ymmärrä enää yhtään mitään. Ja tämä tilanne sattuu yleensä siinä vaiheessa, kun sä vielä pidät hänestä kiinni kynsin ja hampain. Silloin, kun sun pelko menettää hänet, on vielä ylitse pääsemättömän suuri. Siinä vaiheessa sä yrität vielä kaikin keinoin näyttää ja todistaa hänelle, kuinka suuri rakkautesi häntä kohtaan on, ja samalla saada hänet ymmärtämään, että te molemmat kuulutte yhteen. Yrität näyttää hänelle, kuinka onnellisia te voisitte yhdessä olla. Olet siis kaikin puolin aktiivinen hänen suuntaansa, ehdottelet tapaamisia ja lähettelet iloisia tai rakkauden täyteisiä viestejä. Tässä vaiheessa sä myös joskus kyselet häneltä, että mitä hän tulevaisuudelta oikeastaan toivoisi. Ja saatat myös kysellä, että kuinka kauan hän vielä ajattelee Eevan kanssa olla. Ja ehkä yrität kertoa hänelle, että ei hän tuollaisessa onnettomassa suhteessa edes kannattaisi olla. Ja ihmettelet, miksi hän ei halua viettää mieluummin aikaa sun kanssa ja niin edelleen. Tämä kaikki, mistä mä kerron, liekille aivan liikaa. Hän tuntee kaiken tuon takana sun menetyksen pelon sekä kaikki sun odotukset ja vaatimukset. Ja hän tuntee ne vahvana, painostavana, negatiivisena energiana. Sä ahdistat usein ihan huomaamattasi häntä jatkuvasti nurkkaan ja odotat, että hän vihdoinkin tekisi päätöksen. Päätöksen valita sinut. Kun sä keskität huomion hänen suuntaan ja kuvittelet, että hän voisi sinulle sen rakkauden antaa, tämän liekki tuntee ahdistavana, aivan kuin tosiaankin puskisit häntä pois luotasi. Hänestä tuntuu, ettei koskaan voisi sinulle sitä antaa, mitä häneltä toivot ja odotat. Lisäksi hän tuntee myös tuon suuren rakkauden ja vetovoiman sinua kohtaan, mutta se herättää hänessä enemmänkin pelkoa, sillä tällaista hän ei ole vielä koskaan kokenut. Liekki ei myöskään usein voi ymmärtää, mitä hänessä edes näet. Miksi olet aivan kuin nostanut hänet jalustalle, sillä hän näkee itsensä aivan toisessa valossa. Hän ei tunne itseään sinun arvoiseksesi. Hän ei tunne silloin vielä itseään rakkauden arvoiseksi. Etsi itsellesi joku toinen. Tätä lausetta on yleensä edeltäneet keskustelut hänen kanssaan tai viestit, missä hän oli kertonut sinulle, ettei näe parisuhdetta kanssasi mahdolliseksi, ainakaan tällä hetkellä. Syitä tähän saattoivat olla hänen jo olemassa oleva parisuhde, lapset, tai ettei hän halua tällä hetkellä sitoutua kehenkään. Sinulle tämä on ymmärrettävästi shokki, sillä et voisi mitenkään kuvitella, että ehdottaisit liekille jotain toista kumppania, et missään nimessä haluaisi nähdä ketään muuta kuin itsesi hänen rinnallaan.
nyt on tärkeää ymmärtää, että sun liekki tässä tilanteessa ajattelee ja toimii täysin päinvastaisesti kuin sinä. Liekki onnistuu yleensä melko hyvin kontrolloimaan tunteitaan, siis painaa niitä pois. Ja jos hän ei meinaa siinä onnistua, niin silloin hän perääntyy. Sillä hän tarvitsee aikaa taas selvittää tunteitaan ja rauhoittua. Hänelle vetäytyminen tuntuu olevan paras tapa siirtyä pois tuosta ahdistavasta tilanteesta. Hän suojelee siten itseään. Jos liekki itse on parisuhteessa ja hän tuntee liikaa odotusta sinun suunnaltasi, niin tämä tilanne, se että oletkin toisen kanssa yhdessä, se antaisi hänelle tilaa ja poistaisi liiat paineet. Hänestä tuntuu, ettei hänen silloin olisi niin suuri tarve selvitellä ja ymmärtää omia tunteitaan. Hänen ei tarvitsisi tehdä mitään muutoksia omassa elämässään, muutoksia, joihin hän ei ole vielä valmis. Hän kuvittelee, että voisi työntää sillä hetkellä kaikki tunteet ja pelot pois ja siirtyä takaisin pintapuoliseen ja turvalliseen elämäänsä. Tämä tai vastaava lause liekin suusta, se kertoo sulle, missä liekkimatkan vaiheessa sä oot tällä hetkellä. Se näyttää, että sun odotukset häntä kohtaan ahdistaa. Enkä tällä tarkoita edes välttämättä mitään, mitä olet suullisesti tai kirjaimellisesti häneltä odottanut. En tarkoita vain niitä vastauksia tai päätöksiä, mitä olet häneltä pyytänyt. Nämä lausahdukset saattaa tulla liekin suusta myös tilanteessa, jossa yrität häntä manipuloida ja mainitset toisia sillä tarkoituksella, että tekisit hänet mustasukkaiseksi. Hän tuntee aina energian, jossa olet. Hän tuntee kaikki sun odotukset, ajatukset ja pelot, vaikka yritätkin ne peittää ja esittää hänen suuntansa liekitärtä, joka on aina iloinen, rento ja ilman odotuksia. Hän näkee sun läpi ja erottaa heti, jos yrität häntä manipuloida. Muistathan tosiaankin, että te jaatte aina energian keskenänne. Joissakin tapauksissa liekki saattaa jopa ehdottaa sinulle jotain tiettyä ystävää tai tuttavaa. Hän kertoo, että tuntee jonkun, joka sopisi sinulle paremmin kuin hän. Jos liekki tosiaankin ehdottaa sulle jotain ystävää tai tuttavaa, se ymmärrettävästikin saa sinut järkyttymään vielä enemmän, saa sinut vihaiseksi tai surulliseksi. Et pysty mitenkään ymmärtämään, miksi hän tämän tekee. Epäilet nyt täysin, että oletko sittenkin kuvitellut kaiken. Eikö hän sinua kohtaan tunnekaan niin paljon kuin sinä häntä kohtaan? Miten hän pystyy noin kylmästi toimimaan? Muistathan tällöin, ettei liekki halua sinua koskaan ehdotuksillaan satuttaa. Hän ei tee sitä siksi, etteikö hänellä olisi sinua kohtaan mitään syvempiä tunteita, paremminkin päinvastoin. Hän tekee tämän vain, jotta saisi etäisyyttä sinuun, koska hänen suuret tunteet sinua kohtaan häntä niin pelottavat. Tällaista hän ei ole koskaan vielä kokenut. Jos liekki siis tekee tämän ehdotuksen, niin hän on varma siitä, ettei sinua kenenkään toisen kanssa voi menettää. Se kuulostaa ehkä ristiriitaiselta, mutta tässä vaiheessa liekki on vaikeassa tilanteessa, eikä pysty käsittelemään niitä tunteita, jotka teidän kohtaaminen on hänessä herättänyt, eikä hän kestä sinun odotuksiasi. Liekki tietää, että rakkautesi kuuluu vain hänelle, siksi hän voi esittää anteliasta. Sitä, että hän oikeasti ehkä sinut voisi menettää, sitä hän ei ajattele sillä hetkellä ollenkaan. Hän ajattelee vain sitä, että saa ensin tilaa itselleen ja pystyy hengittämään vapaasti edes hetken. Ja jos liekki jonkun tuttavan ehdottaa, niin sellaisen, josta hän tietää hänen olevansa ystävällinen, avulias ja uskollinen, olisit siis hyvissä käsissä eikä sinulta puuttuisi mitään. Syynä tähän ehdotukseen ei ole ainoastaan se, että hän saa etäisyyttä hetkeksi, vaan myös, jotta hänen syyllisyyden tunteensa pienenisi. Hän tuntee syyllisyyttä siitä, että sä vain
kovasti toivo teidän yhteentuloa, mutta hän ei siihen sillä hetkellä pysty. Hän tuntee sun epätoivon ja surun, ja se on hänelle liikaa. Hän ei toivo sun olevan hänen vuoksensa surullinen. Hän haluaisi vain, että sä nauttisit elämästäsi ja olisit onnellinen. Siksi ehkä joku toinen voisi sinulle antaa sen kaiken, mitä häneltä odotat. Sen, mitä hän ei tällä hetkellä pysty sinulle antamaan. Sitä paitsi siinä tapauksessa, että jos olisit yhdessä jonkun hänen tuttavansa kanssa, hän pysyisi myös sitä kautta yhteydessä sinuun ja näkisi sinua säännöllisesti tai ainakin saisi tietoja suhun liittyen. Hän ei siis sinua menettäisi. Ja vaikka sulla olisikin uusi kumppani rinnalla, niin se ei yleensä edes muuta mitään siinä, miten hän on sinun yhteydessä. Ei ole todellakaan harvinaista, että liekki haluaa jatkaa tapaamista, ystävyyttä tai ehkä jopa salasuhdetta, vaikka sulla olisi uusi kumppani. Ainut ero hänelle on se, ettei hänellä ole omasta mielestään enää mitään painetta eikä vastuuta sun onnellisuudesta. Vaikka liekin käyttäytyminen onkin välillä todella ristiriitaista, älä anna sen saada sinua epävarmaksi. Tämä ei ole todellakaan mikään merkki siitä, etteikö hänellä olisi syviä tunteita sinua kohtaan. Se on vain hänen toimintatapansa suojella itseään. Voit luottaa myös siihen, että tämä uusi tilanne antaa hänelle vain niin kauan vapaamman tunteen, kun hän huomaa, että hän on yhä sinulle ensimmäisellä sijalla. Tätä varten teidän ei tarvitse olla edes fyysisessä yhteydessä tai kirjoitella. Hän tuntee sen sisimmässään, jos sydämessäsi alkaisitkin tuntemaan tunteita jotain toista kohtaan. No, mikä yleensä tosin ei ole edes mahdollista, jos hän on liekkisi, sillä hänellä on aina paikka sun sydämessä. Tähän väliin mä haluan kertoa sulle vielä sen, että jos sä menisit nyt sitten vartavasten jonkun varapenkin jäsenen kanssa suhteeseen, etsisit siis korvikkeen liekille, tämä ei edistä matkanne yhtään. Tämä ei koskaan saa liekkiäsi mustasukkaiseksi, eikä hän yleensä pelkää sinua menettävänsä. Suhde johonkin toiseen edistäisi matkaa vain siinä tapauksessa, jos sinulla on välttämättä vielä jotain kokemuksia tehtävänä. Jotain, mitä sä haluat vain jonkun toisen ihmisen kanssa kokea, johon sä pystyt vain jonkun toisen ihmisen kanssa. Jos sä haluat esimerkiksi varmuutta siitä, miltä tuntuu olla jonkun kanssa yhdessä ilman syvää aitoa rakkautta. Jos siis saat tämän ehdotuksen liekiltäsi, niin se on sinulle tärkeä vinkki siitä, että nyt on viimeistään aika kääntää huomio takaisin omaan itseesi. Eikä valita uutta huomion kohdetta. Anna aikaa nyt itsellesi ja liekille hengittää ja parantaa sielun haavoja. Se auttaa teitä molempia eteenpäin. Ensimmäisenä silloin sinulla on teemana irtipäästö. Tästä mä oon tehnyt jo toisenkin videon, mikä sun olisi hyvä kuunnella. Sillä irtipäästöt positiivisella tavalla onnistuu vasta, kun sä oot jo pahimmat sielun haavat parantanut. Olet poistanut kaiken sen, mikä estää sinua siirtymästä luottamukseen. Mä laitan linkin tästä videosta vielä infoboksiin. Vasta kun olet siirtynyt omaan voimaasi, silloin liekki alkaa huomaamaan ja tuntemaan sitä, ettet enää puske häntä kohti. Ja silloin hän on valmis myös kohtaamaan omat teemansa. Kun olette molemmat eheytyneet, olette valmiita tulemaan myös fyysiseen liittoon. Kiitos paljon, kun taas kuuntelit loppuun saakka. Ja jos sä tilaat mun kanavan, et missaa yhtään uutta videota ja autat myös toisia löytämään mun kanavan. Näytäthän, jos tykkäsit tämän päivän teemasta. Kiitos sinulle paljon. Hei hei!